sopimus Euroopan neuvoston yleiskokouksen toiminnasta. Näitä asioita keskustellaan siis myöhemmin. Ja sitten, kuten sanottu, tuo tämän vuoden kolmas lisätalousarvio tulee esille. Siinä yhteydessä on myöskin tuo valtion holdingyhtiö Solidium, sille myönnettävät lisävarat. Hallitus, kuten kuvasta näkyy, siirtyy juuri parhaillaan omaan aitioonsa. Ja kohta tämä täysistunto pääsee siis alkamaan tämän kyselytunninkin osalta. Kyselytunnin aiheita saattaa myöskin olla esimerkiksi valtion laitosten pilkkominen ja nämä hajasijoituskysymykset. Ja lomautukset ja irtisanomiset ovat täällä olleet lähes poikkeuksetta näiden kyselytuntien aikana aiheina. Nyt tämä istunto alkaa. Herra puhemies, isänmaa ei ole vain juhlapuheita, prenikoita ja parateja, vaan isänmaa on sen ihmiset, sen kieli, kielet, sen kulttuuri. Ilman kieltä ei ole mieltä, eikä myöskään isänmaata. Jos me tässä globaalissa maailmassa, tässä epävarmassa maailmassa unohdamme omat kielemme, niin me unohdamme myöskin omat juuremme, me eksymme. Herra puhemies, siksi tuntuu oudolta ja käsittämättömältä, että kotimaisten kielten tutkimuskeskukselta ollaan viemässä sen voimavarat. Sitä ollaan kutistamassa hallituksen päätöksellä kolmanneksella. Kysynkin hallitukselta, miksi tämä sivistyksen lipunkantajaksi julistautunut hallitus tekee tällaisen päätöksen, joka on vahingollinen koko suomalaiselle kulttuurille? Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, tosiaan kotimaisten kielten tutkimuskeskus KOTUS on ollut keskustelun aiheena viime aikoina ja tärkeää onkin, että käydään keskustelua tämän tärkeän instituution merkityksestä. Sehän vastaa kotimaisten kielten huollosta ja meidän kielten kulttuuriperinnön säilyttämisestä. Valtion tuottavuusohjelma on kovin haastava koko opetusministeriön hallinnon alalla ja ei voi välttyä siltä, että myöskin KOTUKseen nämä tuottavuusohjelman vaateet kohdistuisivat. Ja tiedän, että tämä on aika haastavaa tämän KOTUKsen osalta ja olenkin asettamassa työryhmää, jossa yhdessä katsoisimme, minkälaisia tuottavuusvaateita voi KOTUKseen asettaa, jotta tuottavuusohjelmasta huolimatta voimme KOTUKsen tärkeät toiminnot säilyttää. Eli tämän tutkimuskeskuksen perustoiminnot tullaan säilyttämään, siihen hallitus on vahvasti sitoutunut. Tähän kysymykseen voidaan nyt esittää lisäkysymyksiä. Pyydän ilmoittautumaan painamalla V-painiketta. Edustaja Tabermann. Herra puhemies, olen omistanut elämäni kielelle. Yritin kuunnella ja ymmärtää, mutta miten tahansa kuuntelin, en ymmärtänyt sitä, että enkä ymmärrä vieläkään, että jos hevoselta viedään yksi jalka, se on kolmijalkainen hevonen, ja kolmijalkainen hevonen ei juokse yhtä hyvin kuin nelijalkainen hevonen. Eli toisin sanoen, eikö hallitus ole nähnyt ajan merkkejä, kun kieli kuihtuu, sammuu, loppuu? Siellä alkaa yksinäisyys, siellä alkaa väkivalta. Nämä merkit ovat pitkään olleet ilmassa. Eikö hallitus todellakaan ole nähnyt, huomannut näitä merkkejä? Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, kuten tuossa vastauksessa totesin, KOTUKsen tehtävät ovat erittäin tärkeitä, ne ovat aivan elintärkeitä. Sehän vastaa kotimaisten kielten, suomen ja ruotsin, meidän vähemmistökielten, romanin kielen, saamen kielen, myöskin kotimaisen viittomakielen, kielen huollossa ja kieliperinteen säilyttämisestä. Ja todellakin tässä uudessa haastavassa tilanteessa on hyvin tärkeää, että arvioidaan, miten tämä organisaatio toimii ja millä tavalla myöskin tuottavuusvaateita voidaan siihen kohdistaa ilman, että näitä perustoimintoja millään tavalla vaarannetaan. Tapaan KOTUKsen johdon tuossa joulukuun alussa ja yhdessä asetamme työryhmän ja olen aivan vakuuttunut siitä, että tämä työ saadaan hyvin hyvässä yhteisymmärryksessä tehtyä.
Riksdagsledamot Nordman. Arvoisa puhemies, värderade talman, sopinee kai, että laajennan tätä keskustelua myös kotimaisten kielten opetukseen, ainakin lyhyesti. Äskettäin on todettu, että yhä useampi suomenkielinen oppilas jättää kirjoittamatta ruotsia. Nyt tänä vuonna 1/4, 3 vuotta sitten vain 10%. Ja samoin voidaan todeta, että myös ruotsinkielisten ylioppilainen keskuudessa, 90% kirjoittaa edelleen, mutta yhä useampi valitsee helpomman, eli B-kokeen. Sekin on kielteinen kehitys tavallaan. Ja nyt viimeksi lukiolaisten liiton kokous on todennut, että vaaditaan valinnanvapautta kielten opintoihin myös kotimaisiin kieliin. Eli kysyn opetusministeriltä, että miten ministeri ja hallitus reagoivat tällaisen kielteisen kehitykseen? Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, ruotsin kielen kirjoittaminenhan tuli vapaaehtoiseksi ensimmäistä kertaa 2004 syksyllä, ja siinä yhteydessä, kun valtioneuvosto teki päätöksen siitä, että ruotsin kielen kirjoittaminen on vapaaehtoista, tehtiin myöskin päätös siitä, että sen vaikutuksia seurataan 7 vuoden välein. Ja kun hallitus hyväksyi jouluna opetuksen ja tutkimuksen kehittämissuunnitelman, niin siellä vahvistettiin vielä myöskin se, että tämän päätöksen vaikutukset arvioidaan 2010. Mutta samaan aikaan, kun ruotsin kielen kirjoittaminen tuli vapaaehtoiseksi, päätettiin myöskin siitä, että opetusministeriö ja opetushallitus tekevät toimia sen eteen, että ruotsin kielen opiskelumahdollisuuksia parannettaisiin ja ennen kaikkea ruotsin kielen opiskeluun kannustettaisiin. Meillä on erilaisia toimenpiteitä, millä esimerkiksi kannustamme siihen, että suomalaiset oppilaat valitsisivat ruotsin kielen nykyistä aikaisemmin. Tuomme myöskin kielikylpyjä ja kielisuihkuja, mutta tässä toiminnassa on varmasti tehostamisen varaa, mutta ruotsin kielen asemaa ei tällä vaalikaudella tulla millään tavalla muuttamaan. Lisäkysymys, edustaja Soini. Herra puhemies, murteet, nimistöt, nämähän ovat rikkautta kauniissa kotimaassamme, mutta EU:n sylttytehtaalta, sieltä tulee integraatio, direktiivi ja sanktio, kansa on ymmällä, että mitä nämä tällaiset ovat. Eikö pikemminkin tällaisena aikana, kun perusarvot nousevat, niin pidä satsata kieleen ja mieleen ja sivistykseen ja päinvastoin lisätä resursseja nimenomaan kotimaisen ilmaisuvoiman välittämisen, rakkauden huomioonottamisen niin kuin parantamiseksi, eikä kutistaa ja ajaa tällaista neuvontaa alas. Tämmöinen on väärää säästämistä, se on Suomen kansan kulttuurista nipistämistä ja supistamista. Eikö nyt kokoomus pitkän linjan isänmaallisena puolueena voi tällaiselle mielettömyydelle panna topin? Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, kuten tuossa sanoin, missään nimessä kotuksen toimintoja ei olla ajamassa alas. Päinvastoin tulen asettamaan työryhmän vielä ennen joulua, joka yhdessä katsotaan niin työryhmän kokoonpano kuin myöskin työryhmän toimeksianto. Ja tavoitteena on juuri katsoa, millä tavalla ne haasteet, jotka tällä hetkellä kohdistuvat kotukseen, millä tavalla niihin vastataan ja minkä tyyppisiä tuottavuusvaateita voidaan kotukseen kohdentaa, koska valtion tuottavuusohjelma kohdistuu kaikkiin toimenpiteisiin, mitä opetusministeriön hallinnon alalla on, niin ei voi olla niin, että kotus jää näiden ulkopuolelle. Mutta aivan selvä on, ja sen vakuutan koko eduskunnalle, että ne toiminnot, joista kotus vastaa kotimaisten kielten, meidän kielten huolto ja kielikulttuuriperinnän säilyttäminen, niin nämä toiminnot tullaan kyllä turvaamaan. Sen voin tässä luvata, ja siihen hallitus on kyllä sitoutunut. Lisäkysymys, edustaja Söderman. Puhemies, tässä ministeri Sarkomaan listassa puuttui yksi kotimainen kieli, karjalan kieli, joka on suomen kielen läheisin sukukieli. Sen statusta ei ole vahvistettu perustuslain säätämisen yhteydessä eikä Euroopan neuvoston vähemmistökielisopimuksen yhteydessä. Kuitenkin sitä puhuu Suomessa Joensuun yliopiston mukaan 5000 suomalaista ja ehkä 20 000 ymmärtää sitä. Arvoisa pääministeri, karjalan kielen seura on käynyt teidän luona ja pyrkinyt siihen, että karjalan kielen status vahvistettaisiin. Eikö nyt jo olisi aika tehdä se?
Ministeri Sarkomaa, vaiko pääministeri, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, koskee tietysti opetusministeriöstä, vai oikeusministeriötä tämä koskee, mutta olen saanut karjalan kielen edistäjiltä kyllä idean siitä ja toiveen. Se oikeastaan ideassa yllättävintä oli se, että kuinka suuri joukko suomalaisia on kuitenkin karjalan kielen ainakin sen alkeiden hallitsijoita ja tarvetta kielen vahvistamiselle ja ylläpitämiselle on olemassa. Ministeri Brax. Arvoisa puhemies, kysyjä Söderman on aivan oikeassa siinä, että Suomen perustuslaissa ei tämmöistä mallia ole otettu käyttöön ylipäätänsä, että erikseen lueteltaisiin tiettyjä vähemmistökieliä. Ja valtioneuvoston kansliasta on oikeusministeriön oltu yhteydessä ja me olemme taustamuistiota asiassa kirjoittamassa, mutta näyttää siltä, että karjalan kielen se elvyttäminen, sen arvostaminen, sen koulutuksen jatkaminen ei ole ensisijaisesti hoidettavissa perustuslain sanamuotoja muuttamalla, vaan se on nimenomaan aitoa opetus- ja kulttuuritointa, eikä niinkään juridisen aseman muuttaminen auta tätä asiaa. Se olisi todella iso muutos koko valittuun linjaan, jos Suomessa alettaisiin luettelemaan yksittäisiä kieliä vähemmistökieliksi. Ruotsissa tämänkaltainen lainsäädäntö on käytössä. Lisäkysymys, edustaja Laukkanen. Pääministerin olisi varmaan kannattanut vielä vastauksessaan muistuttaa, että viime viikolla julkistettiin Suomi-Karjala-sanakirja. Mutta pääministeri on tietoinen, lupaan sen kyllä hänelle toimittaa mahdollisimman pian. Mutta korvaani särähti, kun edustaja Taberman mainitsi kysymyksessään, että viedään voimavarat. Ei viedä voimavarat, vaan viedään voimavaroja. Siis tarvitsemme tietenkin kielenhuoltoa myöskin täällä. Ja sen takia kysymys oli tavattoman perusteltu ja haluan vain huomauttaa sen, että suomen kieleen tulee kaiken aikaa uudissanoja. Ja suomen kielihän on, niin kuin kaikki muutkin kielet, ovat kulttuurin perustana. Ja nyt opetusministeri Sarkomaa, te edustatte sivistyspuolue kokoomusta, ainakin se itseään sellaisena pitää. Nyt kysynkin, että eikö nyt kannattaisi ajoissa perääntyä tästä hankkeesta? Ajoissa perääntyä, koska ei tämä hanke tule menestymään kuitenkaan. Jos eduskunnan ilmapiiriä ja tunnelmaa voi yhtään aistia, niin täällä kannetaan kielenhuollosta huolta ja halutaan huolehtia siitä, että rahoitus tämän keskuksen ylläpitämiselle ja säilymiselle turvataan myöskin jatkossa. Tämä on aivan väärä aika, ministeri Sarkomaa, tehdä tällaisia nyt ratkaisuja. Nyt minuutti kysynkin, että onkin kulunut. Eikö nyt olisi hyvä aika jo ilmoittaa, että asetatte työryhmän sijaan. Edustaja Laukkanen, minuutti on kulunut. Ehkä otetaan tähän samaan kysymyssarjaan edustaja Taberman. Herra puhemies, olen äärimmäisen kiitollinen rakkaalle edustaja Laukkaselle tästä kielenhuollollisesta pienestä opastuksesta. Olenkin kaivannut sellaista jo pitkään, monta vuosikymmentä. Mutta sitten edustaja Laukkaselle vaan sen verran, että kun viedään voimavarat, se merkitsee sitä, että lamaannutetaan. Siis voimavaroja saattaa vielä jäädä, mutta käytännössä toiminta ei enää ole sellaista, että se voi hoitaa sen tehtävän, mitä varten jokin laitos on perustettu. Tämä nyt sellaisena pienenä sisällöllisenä tarkennuksena, jotta edustaja Laukkanen saa oman kielioppinsa kuntoon. No, siinä ei ollut nyt ministerille ollenkaan kysymystä, mutta palataan edelliseen. Puhemies, kyllä haluan tässä todeta edustaja Laukkaselle, että hallitus on sitoutunut valtion tuottavuusohjelmaan ja juuri sanoitte, että te peräännytte tästä hankkeesta. Voin vakuuttaa, että opetusministerinä tulen huolehtimaan siitä, että ne kotuksen toiminnot, meidän kotimaiset kielet, vähemmistökielet, niiden kielen huolto ja kulttuuriperinnön säilyttäminen ovat ne toiminnot, jotka tullaan turvaamaan, mutta valtion tuottavuusohjelma kohdistuu koko valtionhallinnon toimialoille ja on ihan aivan selvää, että on arvioitava myöskin se, millä tavalla tuottavuusohjelma kohdistuu kotuksen toimintaan. Kuten sanon, arvoisa puhemies, tulen asettamaan työryhmän, joka arvioi, minkälaisia tuottavuusvaateita kotukseen voidaan kohdistaa, jotta toiminnot voidaan turvata. Mutta on erittäin hyvä, että tästä asiasta keskustellaan, koska huoli on todellakin yhteinen. Tuottavuusohjelma on todella haastava, erityisesti opetusministeriön hallinnon alalla. Lisäkysymys, edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies,
kyselytunnin jälkeen aina palataan tuottavuusohjelmaan, ja kyllä sitä pitää alkaa pikkuhiljaa kutsua pikemminkin työttömyysohjelmaksi tai alasajo-ohjelmaksi. Nyt tiedämme jo, että tuottavuusohjelman nimissä ollaan ympäristöhallintoa alasajamassa. Työvoimatoimistossa ollaan siirtämässä osaa työntekijöitä tiskin takaa, tiskin eteen työnhakuun. Ja nyt työsuojelupiireiltä ollaan viemässä resursseja, jolloin harmaa talous saa entistä enemmän valtaa. Mutta ja samalla hankkeella perustellaan myös sitä, että Suomen tai kotimaisten kielten tutkimusta ollaan alasajamassa. Se on kyllä kohtalokasta koko meidän kulttuuriperimälle. Kysynkin ministeri Sarkomaan, kun te sanoitte, että tämä tuottavuusohjelma ei millään tavalla vahingoita Kotuksen toimintamahdollisuuksia. Oletteko todella tosissanne, että se, että leikataan henkilökuntaa rajusti pois, ei millään tavalla vaikeuta toimintamahdollisuuksia? Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, sanoin, että olen sitoutunut siihen, että ne keskeiset toiminnot, joista Kotus vastaa, ne toiminnot tullaan turvaamaan. Ja totesin myöskin, että tulen asettamaan työryhmän, joka arvioi, minkälaisia tuottavuusvaateita voimme Kotukseen kohdistaa, jotta tämä lupaus pitää. Selvä on, että kun tuottavuusvaateet kohdistuvat koko valtion hallintoon, niin kaikki toiminnot täytyy arvioida. Ja monella tapaa, esimerkiksi yhteistyötä lisäämällä ja rakenteita uudistamalla, päästään kestävämpään tulokseen sillä tavalla, että Kotus pystyy tulevaisuudessa toimimaan entistä paremmin. Tähän olen sitoutunut. Todellakin, arvoisa eduskunta, tuo työryhmä tullaan asettamaan ihan lähipäivinä yhteistyössä Kotuksen kanssa. Riksdagsledamot Gestrin. Värderade talman, minister Sarkomaa hänvisar här till språkvårdsundervisningen för en stund sen, och erfarenheterna av språkvårdsundervisningen är väldigt goda. Jag frågar också att regeringen beredd att utvidga språkvårdsundervisningen och att också ge de kommuner speciellt stöd som åtar sig den här verksamheten. Kielikylpyopetuksen kokemukset ovat erinomaisia. Ne osoittavat, että lapset ja nuoret sen avulla helposti oppivat toisen kotimaisen kielen. Samalla se edistää useampien kielten oppimista. Kysyinkin, onko hallitus valmis laajentamaan kielikylpyopetusta suomen- ja ruotsinkielisille lapsille ja koululaisille ja suuntaamaan niille kunnille, jotka järjestävät kielikylpyopetusta erityistä tukea. Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, silloin kun päätös tehtiin siitä, että ruotsin kielen kirjoittaminen tulee vapaaehtoisesti, samaan aikaan tehtiin valtioneuvoston päätös, jossa oli useita toimia, joilla pyritään edistämään ruotsin kielen opetusta, sen opetuksen laatua, suomen ja ruotsinkielisten koulujen yhteistyötä, ja tässä yhteydessä oli myöskin nämä kielikylvyt ja kielisuihkut, niin tätä ohjelmaa tullaan viemään eteenpäin, mutta selvä on, että tällä vaalikaudella täytyy arvioida, millä tavalla tässä Toki-ohjelmassa esimerkiksi ollaan menty eteenpäin, ja siinä yhteydessä myöskin sitten arvioidaan, millä tavalla voimavaroja voidaan suunnata, ja uskon kyllä, että perusopetus paremmaksi POP-ohjelman kautta voimme myöskin suunnata lisäresursseja kielten opiskeluun ja myöskin ruotsin kielen opiskeluun kannustamiseen ja sitä kautta myöskin kielikylvyt, kielisuihkut. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Uusipaavalniemi. Arvoisa puhemies, kysyisin valtiovarainministeri Kataiselta paria asiaa. Meillä on täällä muutamia mielenkiintoisia lakeja ja direktiivejä käsittelyssä finanssimaailmaan liittyen. Voisitte varmaan hälventää epäluuloani parissa kohtaa niistä. Talletussuojarahastoon liittyen hallitus on linjannut 25 000 euroa riittämättömäksi talletussuojaa enimmäismäärää tai korvattavaa määrää ajatellen. 50 000 euroa menee kuluttajansuojan piiriin hallituksen mielestä ja 100 000 nousisi jo sijoittajan suojaksi. Suomessa on 92 laitosta, jotka kuuluvat tämän talletussuojarahaston piiriin, joten kuluttaja voi jo tällä haavaa 2 miljoonaa laittaa suojattuihin rahastoihin. Onko tämä todellakin hallituksen linjaus, että 2 miljoonaa ei riitä kuluttajaa ajatellen, vaan pitää nostaa tätä huomattavasti tästä ylöspäin? Ja toinen mediassa nyt esiintynyt asia. Alkaa aika päättyä, ehkä jatkokysymyksen yhteydessä. Ministeri Katainen.
Arvoisa puhemies, se hallitus on lähtenyt siitä, että 50 000 euroa on se summa, joka rahastoissa täytyy olla kutakin kuluttajaa varten. EU:ssa on otettu nyt esille valitettavasti komission toimesta, en ymmärrä minkä takia, ajatus siitä, että sekä minimi että maksimi eri maissa talletussuojassa olisi 100 000 euroa. Tähän ei mielestäni ole tarvetta, mutta tätä tullaan käsittelemään ensi viikon alussa euroryhmässä ja ECOFINissa. Tämä komission esitys oli jo aika lailla jälkijättöinen. Juuri ECOFINissa oltiin päästy sopimuksen siitä, että 50 000 euroa on se raja, ja tällä pyritään välttämään haitallista kilpailua maiden välillä. Kysymys edustaja Uusipaavalniemi. Tarkennan uudestaan. Eli Suomessa on 92 laitosta, johon voi laittaa. Eli kun kerrot sen 25 000, niin 2 miljoonaa siitä tulee. Toinen asia, mikä on mediassa usein väärin ollut, voitte varmaan kertoa, onko teillä salaisia sopimuksia vai onko asia ymmärretty mediassa väärin. Eli Suomen valtio, sehän ei ole takaamassa talletussuojarahastoa, mutta tämä asia virheellisesti usein on. Ministeri Katainen. Talletussuojarahasto on pankkien rahoittama rahasto. Ja näin ollen myös rata sitä valvoo. Eli kysymys on siis siitä, että pankit maksavat käsittääkseni kuukausittain maksua talletussuojarahastoon, ja pankit ovat käytännössä siitä vastuussa sen talletussuojarahaston käytöstä. Heillä on oma intressinsä tietysti siinä asiassa, ja näin pitää ollakin. Että tämä on se oikea tila. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Outi Mäkelä. Taimaan levottomuudet ja Intiassa siviileihin kohdistuneet terrori-iskut ovat aiheuttaneet paljon epätietoisuutta ja levottomuutta ja koskettaneet myös meitä suomalaisia. Viimeisin tieto on, että iskuissa olisi loukkaantunut myös yksi suomalainen. Olisinkin kysynyt ministeri Stubbilta, millä tavalla EU ja muut kansainvälisen yhteisön jäsenet aikovat reagoida näihin akuutteihin tilanteisiin? Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, tilanne on siis todellakin se, että yksi suomalainen on loukkaantunut, on tänään keskustellut meidän suurlähettilään kanssa paikan päällä, ja hän on myös keskustellut loukkaantuneen henkilön kanssa. Hengen hätää tai hengen vaaraa ei ole. Johtorooli evakuoimisessa ja operaatiossa on puheenjohtajamaa Ranskalla, joka on pistänyt liikkeelle niin sanotun Monitoring and Information Centerin, MIKin, jossa tulee mahdollisesti pyyntöjä eri jäsenmailta evakuointitarpeista, jos sellainen on siinä vaiheessa tarpeellista. Meidän kehotukset kuitenkin Suomen kansalaisille tässä vaiheessa on, että Mumbaihin ei pidä matkustaa, Mumbaista pitää pysyä loitolla ja sisätiloissa, muuten matkustus Intiassa ei ongelmia. Lisäkysymys, edustaja Outi Mäkelä. Eli syytä päivittää matkustusohjesääntöä ei siis ole. Ilmeisesti ei myöskään tarvetta suomalaisten ryhtyä evakuointeihin. Ministeri Stubb. Juuri näin, matkustusohje koskee tässä vaiheessa ainoastaan Mumbaita. Siis tilannehan siellä on se, että 8 iskukohteesta niin edelleen 2 on niin sanotusti terroristiryhmän hallinnassa. Ja nämä 2 hotellia kummassakaan tässä vaiheessa ei ole suomalaisia, joskin siellä tietenkin on Euroopan kansalaisia, ja sen takia myös tilannetta seurataan. Ja vielä lisäkysymys, ministeri Haavisto. Arvoisa puhemies. Anteeksi, edustaja Haavisto. Olisi, no niin. Entinen ministeri. Kiitos arvon korotuksesta, mutta olisi ministeri Stubbilta kysynyt, onko hallituksella jo tässä vaiheessa analyysiä siitä, mistä Intian iskuissa on kysymys. Intia mainostaa itseään yleensä maailman suurimpana demokratiana. Siellä on lähes 1 miljardi ihmistä demokratian piirissä. Emme ole tottuneet tämän tyyppisiin uutisiin Intiassa, ehkä uskonnollisiin levottomuuksiin, mutta tämä näyttää hyvin järjestyneeltä Mumbaissa. Mistä tässä on kysymys? Ministeri Stubb. Tässä vaiheessa ei ole vielä analysoitu siis terroriskun
tekijäryhmänä on niin sanottu Dekkan Muhajid, etelän uskon soturit. Mutta analyysi siitä, mitkä on syy-seuraukset ja minkä takia nämä iskut on tehty maailman suurimmassa demokratiassa, niin ne tehdään vasta jälkikäteen. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kallis. Herra puhemies, suurin huolenaihe on edelleen, miten Suomi selviää tulevasta lamasta. Ja kun hallituksen elvytyspaketti on hyvä, mutta ei riittävä, niin kuin monta kertaa olemme todenneet, ja pääkaupunkiseudulla, niin kuin monella muulla paikkakunnalla, on piilevä tarve tehdä kerrostaloissa putkiremontteja. Ja minä olen täysin vakuuttunut siitä, että se ei olisi edes, että jos muutetaan kotitalousvähennystä koskevia säännöksiä niin, että myöskin kerrostalossa asuva saisi putkiremontista kotitalousvähennyksen, niin syntyisi runsaasti työpaikkoja. Tästä äänestimme kyllä eilen, mutta se ongelma ei ole ollenkaan poistunut. Ja kysyn valtiovarainministeriltä, eikö huoli työllisyydestä ja asukkaiden tasapuolisesta kohtelusta ole riittävä niin, että muutettaisiin lakia niin, että myöskin kerrostalossa ja rivitalossa asuvat saisivat kotitalousvähennyksen. Ministeri Katainen. Puhemies, tätä asiaa aiemmin joitakin viikkoja sitten kannatti myös rakennusteollisuus, mutta nyt lähetti kirjeen, että he vastustavat sitä. Ihan siitä lähtökohdasta, että asunto-osakeyhtiöllä ei yleensä ole verotettavaa tuloa, he pyrkivät siihen, että ei olisi kovasti verotettavaa tuloa, ja kun ei ole, niin silloin siitä ei myöskään voi tehdä vähennyksiä. Ja tämä on ensimmäinen. Toinen kohta on sitten se, että meillä verotuksessa on lähdetty siitä, että vähennyksiä voi tehdä ainoastaan omista tuloistaan, ei jonkun toisen tulosta. Ja kolmas lähtökohta on se, että tämän vähennyksen voi saada, jos osakassopimuksessa sovitaan, mitkä asiat kuuluvat osakkaalle ja mitkä yhtiölle, ja niistä, mitkä kuuluvat osakkaalle, vaikkapa putkiremontti tietyiltä osin, sen remontin tietyiltä osin, niin silloin tämä vähennyksen voi saada. Mutta pääasiallinen syy on se, että asunto-osakeyhtiölle yleensä ei ole verotettavaa tuloa, siihen ei kovasti edes pyritä. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Arvoisa herra puhemies, olen tässä salissa todennut, että kikkailulla voidaan järjestää niin, että se saadaan vähennyskelpoiseksi aivan niin kuin ministeri Katainen totesi. Mutta minkä takia pitää kikkailun kautta yrittää saada jotain etuja? Se on minusta väärin. Ja kun te sanotte, että ei voi toisen tulosta tehdä vähennyksiä, ei ole mitään estettä sille, että asukas maksaisi suoraan nämä laskut, niin kuin muutenkin maksaa yhtiölle, joka siirtää sitten urakoitsijalle. Osakas voi aivan hyvin maksaa suoraan urakoitsijalle ja näin vähentää tulosta. Kysymyksessä on vain, halutaanko muuttaa lakia niin, että se olisi oikeudenmukainen ja työllistävä. Ja minä olen ymmärtänyt, että ministeri Katainen ei halua oikeudenmukaista verotusta, eikä halua työllisyyttä sille puolelle. Ministeri Katainen. Tässä käsitteellä olevassa budjettiesityksessä asunto-osakeyhtiöille on ennätyssuuret korjausavustukset ja myös energia-avustukset luvassa sen takia, että myös asunto-osakeyhtiössä pystyttäisiin tekemään tämän kaltaisia toimenpiteitä. Ei se ole kikkailua, jos osakkuussopimuksessa lukee, että asukas huolehtii ja maksaa omasta putkiremontistaan. Silloin, jos näin halutaan tehdä, niin se on täysin mahdollista. Mutta asunto-osakeyhtiö ei yleensä pyri siihen, että se perisi niin korkeita vuokria tai vastikkeita, että tulisi verotettavaa tuloa, josta voitaisiin sitten tehdä vähennyksiä. Monesti asukkaat eivät tätä halua. Ja tästä tämä kysymys. Mutta me olemme tähän pulmaan nimenomaan kehittäneet sen ratkaisun, että suoria tukia asunto-osakeyhtiölle annetaan enemmän kuin aikaisemmin, ja sillä pystytään kyllä remonttiakin hoitamaan. Lisäkysymys, edustaja Ahonen. Arvoisa herra puhemies, jäi tuossa soimaan edustaja Kalliksen puheenvuoron alussa se, että
Hallitus ei ole toiminut riittävällä teholla elvytyspaketteja tehden. Mielestäni Vanhasen kakkoshallitus on seurannut tilannetta erittäin hyvin ja edennyt asioissa eteenpäin ja on valmiuksia tehdä uusiakin ratkaisuja nopealla aikajänteellä. Edellinen lama, mikä meillä oli 90-luvun alussa, joka oli erittäin syvä, silloinhan Suomi syöksyi joka rintamalla syvälle Laakson pohjaa ja ajattelen kysyä sitä asianomaiselta ministeriltä tai valtioneuvoston jäseneltä, että miten on suhtauduttu tähän lamaan ja kuinka hallitus on valmistautunut tähän lamaan verrattuna tuohon edelliseen Ahon hallituksen aikana tapahtuneeseen asiaan. Joo, pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, ei puhuta vielä tästä nyt elettävästä tilanteesta lamana. Meillä on Suomessa noin mittareiden mukaan selvästi syvä laskusuhdanne käynnissä. Euroopassa meidän keskeisillä markkina-alueilla on taantuma olemassa. Lama on vähän voimakas sana. Mutta kyllä tässä on myös eroja aika paljon. En lähde niitä laajemmin erittelemään, mutta Suomi on valmistautunut tähän tilanteeseen huomattavasti paremmin. Ja väittäisin myös, että me olemme nyt pystyneet. Tietysti kun meillä on taustalla kokemus tästä 90-luvun alun lamasta, nyt on pystytty ajoittamaan ehkä hieman paremmin tiettyjä toimenpiteitä. Alkaen instrumenttien luomisesta, pankkijärjestelmän vakauttamisia. Tässä on ollut erittäin iso etu myös se, että on saatu Euroopan mittakaavassa sovittua samansuuntaista toimenpiteistä. Nyt on luotu instrumentit myös suoraan yritysten rahoituksen varmistamisesta, jota ehkä silloin 90-luvun alussa ei pystytty tekemään. Ja myös tämän työllistävän rakennustoiminnan osalla meillä on pitkä lista budjettiesityksessä, lisäbudjetissa, täydentävässä esityksessä, todella työllistävää rakennustoimintaan kohdistuvia toimia. Kysymyshän siis koskee kotitalousvähennystä. Ja meillä on pääkysymys tässä, ja meillä on myöhemmin tänään lisätalousarviokeskustelua täältä, joten se antaa varmasti väljemmät vaiheet, mutta kotitalousvähennykseen primääristi. Edustaja Tennilä. Arvoisa puhemies, saanhan me kuitenkin kysyä näistä remonteista vähän laajempana. Kova tarve tehdä näitä remontteja ja korjaustöitä on myös kuntatasolla. Täällä on yli 100 kunnanvaltuutettua paikalla, kaupunkien ja kuntien valtuutettuja. Kaikki me tiedämme, että tarve on kova, mahdollisuus on iso, teettää niitä nyt, mutta kunnilta puuttuu rahaa. Eikö nyt, arvoisa valtiovarainministeri, ole aika tehdä semmoinen todella toimiva iso kuntapaketti, jossa annetaan rahaa kunnille silloin, kun ne teettää näitä remontteja, juuri nyt, kun ei lamaa ole vielä, mutta kun taantuma on menossa ja lama uhkaa. Nyt pitää elvyttää myös kuntien kautta. Sieltä vaan puuttuu rahaa. Oletteko te samaa mieltä? Ministeri Katainen. Puhemies, no ainakin siellä kunnissa on enemmän rahaa kuin siellä koskaan aikaisemmin on ollut. Tämä vaan pitää paikkansa. Sitä en tietysti tiedä, tai sen me tiedämme kaikki, että kustannukset nousevat. Mutta jos katsotaan, että olennaista ei ole se, että mikä julkinen sektorin toimija tekee, vaan jos katsotaan, että mitä tässä budjetissa esimerkiksi tällä hetkellä on. Siellä on sosiaalisen asuntotuotannon korkotukilainavaltuus 920 miljoonaa, kasvaa 44%. Senaatti-kiinteistöt, valtion oman rakentaminen, kasvaa vuoteen 2007 verrattuna 80 miljoonalla eurolla, yhteissumma 340 miljoonaa. Yleissivistävien oppilaitosten kohdalla tulee lisää valtuuksia 30 miljoonaa euroa. En tiedä paljon se yhteensä on, mutta lisäys on ainakin jo 30 miljoonaa euroa. Kuntarahoituksen puolella 20 miljoonaa euroa pääomittamiseen, jolla saadaan rahaa liikkeelle, joka näyttää rakentamisessakin oleva ongelma. Eli rakentamisen puolella tehdään todella paljon. Myös korjausrakentamisen puolella. Kotitalousvähennys ja 20 miljoonan tuki suoraan asunto-osakeyhtiöille energia-avustuksia. Eli on mahdollista tehdä paljon, jos vaan tehdään. Palataan kotitalousvähennykseen. Edustaja Kallis sitten seuraava kysymys. Edustaja Kallis vielä lisäkysymys. Niin, arvoisa herra puhemies, kun valtiovarainministeri sanoi, että sopimuksella voidaan tämä hoitaa, niin minä olen ymmärtänyt, että se ei ole mahdollista sopimuksella sopia niin, että asukas maksaisi suoraan yhtiölle ja ottaisi vastuun.
Se on tehtävä yhtiöjärjestykseen muutos. Ja tällä minä tarkoitan sitä, että kikkailemalla tehdään yhtiöjärjestyksen muutos, jotta saadaan. Ja sitten kun putkiremontti on tehty ja kotitalousvähennys tehty, niin sitten muutetaan se takaisin. Tämä on minusta kikkailua ja sellaiseen ei pidä mennä. Ministeri Katainen. Edustaja Kallis on aivan oikeassa, se on nimenomaan yhtiöjärjestys, jossa osakassopimuksessa määritellään, mikä kuuluu yhtiölle ja mikä kuuluu sitten osakkeen omistajan vastuulle. Joissakin taloyhtiöissä on toimittu niin, että siellä on erilaisia, tai nämä sopimukset vaihtelee keskenään, ja tällöin on mahdollista käyttää myös kotitalousvähennystä. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Vistbacka. Puhemies, täällä viikolla puhuttiin jonkin verran reissuhommista, mutta arvoisa puhemies, julkisuudessa on aika ajan ollut tietoja muun muassa siitä, miten vakuutusoikeus on tulkinut kulkuvaikeuksien vaikuttamista 90 päivän karenssin asettamisessa. Erässäkin tapauksessa henkilö oli joutunut jättämään määräaikaisen työnsä, joka oli ollut yötyötä, kun vuoro oli alkanut kello 22 ja sen johdosta, koska henkilö oli autoton, eikä julkista liikennettä ollut, eikä kimppakyytiä ollut mahdollista, niin kysyisin asianomaiselta valtioneuvoston jäseneltä, eikö esimerkiksi tällaisessa tilanteessa laki ole liian tiukka, kun tulkitaan, että henkilö on eronnut ilman pätevää syytä, siis ilman pätevää syytä, ja asetetaan sen perusteella 90 päivän karenssi, vaikka henkilöllä ei ole tosiasiallista mahdollisuutta ottaa sitä työtä vastaan. Ministeri Grunberg. Arvoisa puhemies, nämä vaikeudet ovat todella olemassa ja laissa on sikäli ongelma, että työssäkäyntialueet ovat aika suuria, julkista liikennettä ei ole ja nyt kuntien yhdistymisen kautta työssäkäyntialueet vieläkin laajenevat. Tällöin työttömän työnhakijan on vaikea ottaa vastaan työtä ja hän saa siitä karenssin. Olemme nyt ministeriössä katsoneet näitä työssäkäyntialueita, työssäkäyntimatkoja ja tulemme lähiaikoina muuttamaan niitä määräyksiä. Lisäkysymys, edustaja Vistbacka. Hyvä, että ministeri suhtautui näin myönteisesti siihen. Toivoisin vaan, että silloin kun näitä harkitaan, näitä mahdollisia lievennyksiä, niin silloin otettaisiin huomioon se, että erityisesti sellaiset työttömät, jotka ovat työnhaluisia ja on tarjolla määräaikainen työ, että se annettaisiin eikä tulkittaisi tällä tavalla, että on karenssi heti niskassa. Sehän on työttömien kurjistamista nimenomaan. Ministeri Grunberg. Tässä työvoimatoimistoilla on tietty harkinta sen suhteen, että onko mahdollisuus järjestää kuljetuksia. Annetaan tietty aika järjestää siten, että työssäkäynti on mahdollista. Ja kuten sanoin, niin tulemme muuttamaan näitä määräyksiä siten, että liikennemahdollisuudet tulee olla olemassa ja yhdistyneet kunnat eivät voi kokonaisuudessaan muodostaa työssäkäyntialuetta. Silloin etäisyydet usein ovat liian pitkät. Myönnetään vielä lisäkysymykset edustajille Kuoppa ja Lahtela, sitten seuraavaan kysymykseen edustaja Kuoppa. Herra puhemies, työssäkäyntialueiden laajentuminen on aiheuttanut monia ongelmia. Ja kuten tässä esimerkin tapauksessa on käynyt, että työttömällä työnhakijalla ei ollut varaa ostaa autoa. Ja tämän johdosta hän ei ole voinut ottaa tätä yötyötä vastaan, julkista liikennettä ei ole. Niin hänellä on määrätty 90 päivän karenssi, eli pitkä karenssi. Onko ministerillä sitten nopeasti toimenpiteet, että karenssi puretaan tämmöisissä tapauksissa, tai ostaako työministeri sitten auton tälle henkilölle, että hän voi käydä siellä työssä, että kun hän on halukas tekemään työtä? Ministeri Grunberg. Arvoisa puhemies, vakuutusoikeus on tehnyt päätöksen olemassa olevan lainsäädännön mukaisesti. Siihen ei voi puuttua. Mutta olemme selvittäneet kysymyksiä viimeisen 5 kuukauden aikana ministeriössä, katsoneet kuinka monella työttömällä on auto, miten julkinen liikenne toimii, ja tulemme nimenomaan muuttamaan työssäkäyntialueiden periaatteita juuri tämän takia. Ja edustaja Lahtela. Arvoisa puhemies, ministerin vastaus ei kyllä tyydytä alakunkaan, nimittäin eihän se pidä paikkansa. Se, että työssäkäyntialue tässä on ongelma, vaan kysymys on siitä, että nythän on työvoimatoimisto tehnyt väärän päätöksen siinä. Sehän pitää katsoa työvoimatoimistossa, että onko
tosiaan mahdollisuus päästä sinne työpaikalle. Ja tässä työelämän valiokunta kyllä otti aikanaan tiukan kannan siitä, että se pitää nimenomaan ottaa tällainen asia huomioon. Ja tässä tapauksessa on työelämän toimistot tehnyt väärin. Ja nyt vielä lisäs, kun olette lopettamassa siis työvoimatoimikuntia, niin ihmettelen, että mitä tapahtuu sitten vielä ensi vuoden puolella, kun se viimeinenkin asiantuntija loppuu sieltä toimistoista. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, on aivan oikein, että työvoimatoimistoilla on tietty harkinnanvara ja he katsovat sitä, että onko kulkumahdollisuuksia, onko ne järjestettävissä ja tältä pohjalta pyrkivät tarjoamaan työtä siten, että kulkumahdollisuudet on järjestettävissä. Tässä katsomme, kuten sanoin, tilannetta uudestaan ja tuomme muutosesityksiä. Työllisyyden edistämistoimikunnat, työvoimatoimikunnat, jotka toimivat työvoimatoimistojen yhteydessä, ovat saaneet uusia tehtäviä. Heidän tehtävänsä on ennen kaikkea liittyy työllisyyden edistämiseen. He seuraavat myös näitä lausuntokäytäntöjä, jos osoittautuu, että lausunnoissa on ongelmia niissä käytännöissä, niin siihen luonnollisesti puututaan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraa kysymys, edustaja Tiusanen. Arvoisa puhemies, ympäristönsuojelu ei toimi. Tästä kertovat lokautojen lastien purkamiset suoraan luontoon. Tuottavuusohjelmansa nimissä hallitus vähentää aluehallinnosta 625 työntekijää, näistä vajaa kolmannes ympäristöhallinnosta. Elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskukset, niin kutsutut ELLYt, tulevat vastaamaan ympäristökeskusten tehtävistä työ- ja elinkeinoministeriön ohjauksessa. Ympäristöhallinnon lupa- ja valvontatehtävät siirretään aluevirastoihin, niin kutsuttuihin alluihin, joita ohjaa valtiovarainministeriö. Ympäristökeskukset menettävät siis itsenäisyyttään ja määrä vähenee. Ympäristö- ja luonnonsuojelun lupakäytännöissä lyhyen aikavälin taloudelliset intressit saattavat painaa entistä enemmän. Arvoisa ympäristöministeri, kysynkin, säilyykö ympäristöhallinnon ja ympäristölupamenettelyn riippumattomuus hallinnon uudistuksessa ja pystymmekö säilyttämään edes nykyisen luonnon ja ympäristön suojelun tason aluehallinnon uudistuksen ja tuottavuusohjelman leikkausten jälkeen? Ministeri Lehtomäki. Lupajärjestelmähän sinänsä kuuluu siis tämän uuden allun alaisuuteen ja uskon, että tämä lupajärjestelmän riippumattomuus voidaan kyllä tässä turvata. Ja muu ympäristöpolitiikka jää sitten tänne ELYn tai ELLYn, mutta siis elinkeino- ja ympäristökeskusten piiriin. Ja toisin kuin mainitsitte, että se toimii TEMin ohjauksessa, niin kyllä substanssiministeriön vahva tulosohjaus sinne säilyy. Ja minusta ei lähtökohtaisesti ole huono asia, jos aluetasolla varhaisemmassa vaiheessa otetaan, kun suunnitellaan elinkeinopolitiikkaa, niin otetaan ympäristönäkökulmat huomioon ja toisinpäin. Ei ole lähtökohtaisesti huono asia, jos ympäristöpolitiikassa otetaan elinkeinonäkökulmiakin huomioon. Että kyllä tässä yhteen liittymässä on myös positiivisia elementtejä olemassa. Lisäkysymys, edustaja Tiusanen. Kiitos, arvoisa puhemies. Hallintouudistuksessa puhutaan strategisesta ohjauksesta. Mutta lisäkysymykseni kuuluu, ympäristöhallinto ja ympäristökeskukset ovat joillekin viholliskuvia. Alueellista ympäristöhallintoa syyllistetään sen noudattaessa Suomen lakia ja sitoumuksiamme sekä kansainvälisiä velvoitteita. On havaittavissa poliittista harrastusta vähentää ympäristöhallinnon riippumattomuutta sovittamalla sen ylle teollisuuden ja elinkeinoelämän etujen päällystakkia. Samansuuntaista on hallituksen piirissä aloitteellisuus muuttaa ympäristöministeriö osaksi toiveissa elävää luonnonvarainministeriötä. Tätä harrastetaan muun muassa maa- ja metsätalousministeriössä. Kysynkin, arvoisa ministeri Lehtomäki, totesitte vaalikauden alussa, ettei mallia sovelleta tällä vaalikaudella. Onko riippumaton ympäristöministeriö mielestänne tarpeellinen myös tämän vaalikauden jälkeen? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, kyllä on tarpeellinen. Eli meillä on kyllä lisääntymässä määrin yhteistyötä MMM:n kanssa, ja niin pitää ollakin, mutta että niillä on kuitenkin selvästi omat profiilit, ja uskon, että pitkällä aikajuoksulla on myöskin. Tämä, kun mainitsitte, että joillekin on niin kuin suorastaan viholliskuva tämä ympäristöhallinto, niin kehotan kyllä niitä tahoja niin tutustumaan siihen paremmin, että tämmöiset vihollisuudet pääsisivät kaikkoamaan. Meillähän on olennaista se, että ihmiset toteuttavat ympäristöpolitiikkaa, koska yli 75%
ympäristöhallinnon toimintamenoista on nimenomaan palkkakuluja. Ja sen takia olen pitänyt tiukasti kiinni tässä uudistuksessa siitä, että meillä substanssiministeriönä pitää olla mahdollisuus edelleen ohjata sitä, että kuinka paljon meillä on väkeä missäkin. Mutta toistan vielä sen, että ei laaja-alainen katsantokanta ja hallinnonalojen välinen lisääntyvä yhteistyö, niin ei se lähtökohtaisesti ole huono asia, vaan se on hyvä asia. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Pulliainen. Puhemies, hallitusneuvottelussa 1,5 vuotta sitten logististen hankkeiden kärkijoukkoon nostettiin Oulun ja Seinäjoen välisen ratayhteyden perustavaa laatua oleva parantaminen. Ja sen merkitys on vaan entisestään korostunut. Arvoisa ministeri Vehviläinen, nyt on kuulunut sellaisia tietoja, että ensi vuonna ei pystyttäisikään tätä perusparannustyötä edistämään aikataulun mukaisesti, vaan se jopa keskeytyisi. Oletteko pystynyt tämän asian selvittämään ja mitä teillä on tähän sanottava? Ministeri Vehviläinen. Puhemies, erittäin hyvä, että edustaja Pulliainen nosti tämän kysymyksen esille. Tämä Seinäjoki-Oulu-yhteys, sitä on suunniteltu koko tämän vuosituhannen ajan, ja aluksi sen kustannusarvio oli 400 miljoonaa, nyt se on 800 miljoonaa. Siitä on tehty 450 miljoonan euron edestä nyt rahoituspäätöksiä, mukaan lukien tämä eduskunnankin vahvistama Ylivieska-Kokkola kaksoisraiteen rakentaminen. Ja on tiedossa, että on ollut uhkaa siitä, että voidaanko keskeytyksettä jatkaa sitä, ja voin sanoa sen, että aiomme hallituksen piirissä huolehtia siitä, että ei tule keskeytystä, ei ensi vuonna eikä jatkossakaan tämän rataosuuden rakentamiseksi. On erittäin tärkeä hanke. Edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, hyvä näin. Nyt kun ajatellaan pikkusen tätä tilannetta, koko, paitsi Suomen tilannetta, koko maapallon tilannetta, joka näyttää nyt, miten se pääministerin ilmoitus nyt oli, että vähän olevan niin kuin taantumaan päin ainakin. Niin se tarkoittaa sen radan siellä Oulun päässä ja Oulun päästä pohjoiseen. Hyvin tärkeältä asialta, että siellä teollisuus, tuotannollinen toiminta tietää tarkoin, missä vaiheessa ja missä aikataulussa tämä peruskorjaus ja kakkosraiteen rakentaminen saadaan päätökseen niin, että jos sieltä nyt sitten niitä työpaikkoja tuotannossa puolella häipyy, niin että niitä ei viedäkään nyt sitten, kun se elpynyt aika on koittanut, niin Seinäjoen eteläpuolelle. Pystyttekö tähän sanomaan jotakin terävää nyt? Ministeri Vehviläinen. Tiedät tuosta terävyydestä, mutta sen verran voin sanoa, että kun tämä Ylivieska-Kokkola, siitä on selonteossa päätetty ja on ajatus, että se 2010 voitaisiin aloittaa ja se on sillä elinkaarimallilla. On äärimmäisen tärkeää, että ensi vuoden aikana se homma hoidetaan niin, että se todellakin pystytään aloittamaan 2010. Se on erittäin tärkeää. Ja totean myös sitten pohjoisemman Oulusta eteenpäin, niin ensinnäkin henkilöliikenteen osalta on 20-30% tapahtunut kasvua, joka on erittäin hyvä asia. Osittain on Kemijärven yöjunan palauttamisen vuoksi. Ja nyt meillä on asetettu erikseen vielä Kolarin mahdollisen kaivoshankkeen takia ja myös tämän Soklin kaivoshankkeen takia erillistyöryhmä, jossa katsotaan sitä koko infrastruktuurin kehittämistä siellä. Ja paneudumme kyllä erittäin vakavalla mielellä näihin kysymyksiin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Skinnari. Unionissa on tehty päätös siitä, että millä tavoin Eurooppaa elvytetään, ja tässä suhteessa niin voidaan kyllä todeta se, että tämänkään kyselytunnin aikana hallitus ei ole osoittanut sitä tietoisuutta, että se ymmärtäisi, minkälaisen laman edessä me todella olemme. Budjettiin on vaadittu, jo ensi vuoden budjettiin on vaadittu korjauksia. Nekin ovat minun mielestäni näpertelyä. Sitten samaan aikaan valmistaudutaan siihen, että ensi vuoden alkupuolella tulisi joku lisäbudjetti. Kuitenkin Suomen perustuslain mukaan seuraavan vuoden tulot ja menot pitää olla siinä budjetissa, jotka tällä hetkellä tiedetään. Ja kysymys on nyt se, että millä tavoin hallitus todella aikoo paneutua tähän edessä olevaan lamaan yritysten näkökulmasta, työntekijöiden näkökulmasta ja kaikkien suomalaisten näkökulmasta. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, ehkä vastaamme molemmat valtiovarainministerin kanssa. Ensinnäkin tämä EU-komission tekemä suositus Euroopan tason elvytyksestä on erittäin myönteinen. Tervetullut, että koko Euroopassa saataisiin aikaan noin 200 miljardin suuruiset elvytystoimet.
toimet. Näillä olisi merkitystä myös Suomen taloudelle, mikäli Euroopan kasvu lähtee liikkeelle. Suomen tekemät elvytyspäätökset. Suomihan on ollut selvästi suurta osaa muuta Eurooppaa edellä elvytyspäätöksessä. Meidän elvytyspäätökset, joita on tehty budjetissa, lisäbudjetissa, täydentävässä esityksessä, ne ovat mittaluokaltaan oikeassa mittakaavassa suhteessa tähän komission kaavailuun. Ensi vuoden lisäbudjetin osalla me olemme parhaillaan valmistelemassa toimia, jotka ennen muuta liittyy lomautusten irtisanomisten takia aiheutuvaan koulutustarpeen lisäämiseen. Tätä tehdään myös työmarkkinajärjestöjen kanssa. Ja katsotaan, tuleeko tästä sellainen sisältö, jota pitää rahoittaa tammi-helmikuun vaihteessa. Eli me tammi-helmikuuhun valmistellaan toimenpiteitä, joita tarvitaan silloin, ja jos niitä toimenpiteitä on listassa, silloin tehdään se lisäbudjetti. Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, tässä taloustilanteessa, joka on, niin kuin kaikki tiedämme, erittäin epävarma ja kovin pitkälle ei nähdä, niin aina välillä tuntuu, että on semmoinen juoksukilpailu siitä, kuka sanoo synkimmän arvion. Ja siinä perinteisesti saa hyvin älykkään maineen, kun osaa povata erittäin synkkää ja uskaltaa sanoa ikään kuin syvimmän laman ennusmerkit. Ei meistä kukaan tiedä, kuinka syvälle mennään. Se tiedetään, että alaspäin mennään ja varmaan vauhdilla ja kohtuullisen syvälle. Mutta sitä kuinka syvälle, niin sitä me emme kukaan tiedä. Mutta ei sillä maalailulla on minkään valtakunnan arvoa. Kun me tiedämme suunnan, me tiedämme suurin piirtein vauhdin, mutta kovin pitkälle me ei pysty näkemään. IMF, kansainvälinen valuuttarahasto, suositteli Suomelle noin 0,5 prosenttiyksikköä alempaa elvytystä. Mutta me emme kuuntele nyt IMFää. Me luulemme, että me itse olemme enempi oikeassa. Meillä on Euroopan vahvin elvytyspaketti. Yksi vahvimmista. Meidän kanssa on aika lähellä Ruotsi ja Tanska, Espanja, Irlanti. Meillä on Euroopan vahvin elvytyspaketti. Ja näin ollen, esimerkiksi kun kysyjä kysyi, että mitä tehdään yrityspuolelle, niin siellähän nimenomaan täydentävässä esityksessä tehdään valtavasti 1,2 miljardia vientiluottojen tuottoihin Finnveraan ja Tesiin, jota kukaan ei syksyllä osannut vaatia. Lisäkysymys, edustaja Skinnari. Kyllä tällä hetkellä voidaan aivan hyvin tehdä niitä terveyskeskuksiin, vanhusten palvelukeskuksiin, moottoriteitä, rautateitä, jotka joka tapauksessa on tehtävä. Ja tässä suhteessa, niin nyt on käyty, jo tiedän, että liikenneministeriön kanssakin työeläkeyhtiöiden edustajat neuvotteluja siitä, että elinkaarimallia voitaisiin soveltaa laajemminkin. Mutta hallitus ei esimerkiksi talonrakentamisen osalta tälläkään kyselytunnilla mitään muuta kuin tuonut esille, että miten esimerkiksi peruskorjaukseen ei voida myöntää lisää näitä valtuuksia niin, että suomalaiset perheet voisivat näitä käyttää myös kerrostaloissa. Tässä suhteessa niin talonrakennuspuolella kuin tässä muussakin rakentamisessa, niin nämä toimenpiteet ovat pelkkää näpertelyä minun mielestäni siitä tarpeesta, joka on olemassa. Ja minusta nyt pitäisi maakunnittain katsoa tätä tilannetta vakavasti ja ottaa myös nämä aluepoliittiset näkökulmat huomioon, koska nämä lomautukset ovat tällä hetkellä todella merkki siitä, että olemme menossa Suomessakin meistä riippumattomista syistä niin vakavaa lamaa kohti. Ministeri Katainen. Puhemies, infrahankkeet, joista varmasti liikenneministeri sanoo enemmän, niin niiden tasohan on valtavan korkea takavuosiin verrattuna uusiin hankkeisiin nimenomaan. Ja ne ovat elvytystoimenpiteenä hyvin hitaita. Eli jos tänään päätettäisiin pistää toiset 500 miljoonaa, niin ne eivät lähde käyntiin heti. Mutta se, mikä lähtee rakentamisessa käyntiin, on esimerkiksi vuokra-asuntorakentaminen tai korjausrakentaminen. Tännehän tulee valtavat satsaukset. Niin kuin totesin aikaisemmin, kasvu sosiaalisen asuntotuotannon korkotukivaltuuksissa kasvaa 44% esimerkiksi. Kuntarahoitusta pääomitetaan. Eli tässä tehdään paljon. Joskus tuntuu, että olisi ollut parempi, että tämä budjetti oltaisiin tuotu vasta nyt. Niin silloin nämä nykyiset toimenpiteet koettaisiin elvyttävinä. Niin kuin eräs merkittävä kansanedustaja sosiaalidemokraatista tänä aamuna on todennut, että eihän tämä veroratkaisu ole elvyttävä, kun se on päätetty jo elokuussa. Erikoinen logiikka, jos olisi päätetty joulukuussa, niin kuin itse asiassa juuri päätetäänkin, niin kyllä se on aivan yhtä elvyttävä tehdä se päätös minä missä kuussa hyvänsä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Hakola. Arvoisa herra puhemies,
Valtionsyyttäjä Koivisto ilmoitti eilen tiedotusvälineille saaneensa valmiiksi Helsingin huumepoliisia koskevan esitutkinnan. Tuo esitutkinta kesti lähes päivälleen yhden vuoden. Tasapuolisuus ja eli objektiivisuusperiaate on esitutkinnan eräänlainen kultainen sääntö. Tämän asian esitutkinnan kuluessa on julkisuudessa esitetty viimeksi tänä aamuna Helsingin Sanomissa arvioita esitutkinnan asenteellisuudesta ja siitä, ettei se ole ollut tasapuolista. Myös ennen asian esitutkintaa tehtyä niin sanottua laillisuusvalvontaa kohtaan on esitetty kritiikkiä. Nyt kun esitutkinta on saatu päätökseen ja asia on siirtynyt syyteharkintaan... Tähän esitutkintaa koskevaan kysymykseen on tämänkertainen eduskunnan kyselytunti päättymässä. Kovin sähköistä tällä kertaa keskustelu ei ollut, mitä nyt lämpötila nousi aivan äsken hieman, kun kysyttiin lamaan varautumisesta. Tosin esimerkiksi valtiovarainministeri Jyrki Katainen totesi, että ilmassa taitaa olla kilpailu syvimmästä lamauhkakuvasta. Kaiken kaikkiaan 9 eri kysymystä tällä kertaa käytiin läpi. Ja tästä sitten siirrymme pikkuhiljaa kohti TV-uutisia. Väitteestä on tehty myös kanteluita laillisuusvalvojalle ja oikeuskanslerille. Ja toisaalta sitten, kun itse prosessi on kesken, niin olen varma, että tunnette hyvin, että sitä ei kuulu häiritä vallan kolmijakon opin mukaisesti, tai siis sen vastaisesti, toimeenpanovallan taholta. Meillä laillisuusvalvonta toimii omia teitään, omilla aikoinaan, ja silloin kun prosessi on tässä vaiheessa, niin on totta vielä päivän selvää, että ministeri ei puutu siihen. Sen sijaan, kun me katsomme yleisesti meidän syyttäjien ja esitutkinnan kestoja, niin siltä osin sekä ministeri Holmlund että minä olemme ryhtyneet toimenpiteisiin, varsinkin semmoisen nykyistä paremman seurantajärjestelmän saamiseen, jossa rikostutkintojen seurantaa aloitetaan heti siitä päivästä, kun rikos on tullut poliisin tietoon, aina siihen asti, kun lainvoimainen tuomio on käytössä. Ja siihen järjestelmään tulee hälytys huomattavasti varhaisemmassa vaiheessa kuin nykyään, jos näyttää siltä, että prosessit pitkittyvät liikaa. Mutta yksittäisiin tapauksiin ei kyllä oikeusvaltiossa puututa ennen kuin ne on lainvoimaisesti minuutti on kulunut. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan ja viimeiseen kysymykseen. Edustaja Vilkuna. Arvoisa herra puhemies, tämä kysymys on ollut mulle jo 2,5 kuukautta laatikossa. Nyt se ei ole enää kaikilta osin niin ajankohtainen, mitä se oli silloin aloittaessa, mutta on ajankohtainen edelleenkin. Ja tällä hetkellä sattuu onneksi olemaan kaikki tämän alueen vastuuministerit paikalla. On energiaministeri Pekkarinen, on omistajaohjausministeri Häkämies ja on huoltovarmuusministeri Grunberg. Mitä järkeä on semmoisessa hommassa valtion omistama yhtiö Vapo? Rahtaa maahan turvetta Baltiasta, Valko-Venäjältä ja kuivaa sillä jo valmiiksi polttokelpoista energiaa sahajauhoa. Pelletöi ne sahajauhot ja myy ne Ruotsiin. Mitä kansantaloudellista järkeä on tällä hommassa? Ministeri, kuka? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, korkeasta iästäni johtuen siinä oli muutama kohta tuossa kysymyksessä, jota en ihan tarkkaan kuullut, että miten se oikein se ketju meni. Mutta aivan lyhyesti sanottuna, taakse jäänyt vuosi sattuu nyt olemaan turvetuotannon kannalta sellainen, että Vapo ei kyennyt hankkimaan niin paljon turvetta energiatarpeisiin kuin se Suomessa tarvitsee. Tästä syystä tänne tuodaan ulkomailta erilaisia energiavaihtoehtoja ja niitä käytetään täällä. Mitä taas pellettituotantoon tulee, siinähän raaka-aine on toisenlainen. Siinä on erilaiset puupohjaiset raaka-aineet. Vapo tekee siinä bisnestä ja jos ulkomailta maksetaan enemmän siitä tuotteista, mitä se pelletöi, totta kai se vie ulos. Nyt meillähän on tarkoitus se, että me nimenomaan näiden pellettien kysyntää Suomessa parannetaan näiden erilaisten tukijärjestelmien kanssa, mitä muun muassa äsken keskustelussa oli esillä. Ja vielä edustaja Vilkuna, lisäkysymys. Herra puhemies, Vapo on perustettu aikoinaan huoltovarmuussyistä. Missä vaiheessa tämä huoltovarmuusvelvoite Vapolta on poistettu, koska saamien tietojen mukaan
Vapo on polttanut keltään lupaa kysymättä huoltovarmuuden piiriin kuuluvat turvevarastot. Ministeri Grunberg. Tämä ensimmäinen kysymyksen ensimmäinen osa, joka koski Baltiaa ja pellettien myyntiä, se ei kuulu huoltovarmuuteen. Turve on huoltovarmuusvarastoissa ja Vapo on niitä käyttänyt tällä hetkellä. Ongelma on ratkaistu. Ja ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, me noudatetaan täällä järjestystä, mikä kuuluu meidän keskinäiseen työnjakoon. Mitä vielä tulee Vapoon turvetuotantoon, meillä on käytössä menettely, jossa itse asiassa valtio maksaa siitä suorastaan ylimääräistä esimerkiksi Vapolle, kenelle tahansa turvetuottajalle, että nämä tuottaa tällaisiin varastoihin turvetta, ja ne ovat sitä noudattaneetkin. Nyt mun tiedossa on, että näissä oloissa, missä nyt sitten Vapokin on, kun ei se ole saanut kotimasta riittävästi täällä olevaan kysyntää, se on ehkä vähän tulouttanut näitä varastoja vähän enemmän kuin normaalioloissa. Mä en tiedä, onko se rikkonut olemassa olevia säädöksiä, ymmärtääkseni ei. Kuvittelen, että huoltovarmuuskeskus käy heti kimppuun, jos se olemassa olevia säädöksiä suorastaan menee rikkomaan. En usko, että näin olisi tehnyt. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja suullinen kyselytunti on päättynyt.